Beaver, over, tover. Can you all say it together? Kokeillaan nyt. Yes. Lasketaan kolme. Yksi, kaksi, kolme. Beaver, over, tover. Yes. Sä olet tosi taitavia. So next we have to show you some movements to go with it, because only say the words doesn't always help. Elikkä yleensä näihin sanoihin täytyy myöskin liittää tällaiset liikkeet, jotta se taika sitten oikeasti tapahtuu.